Kreikan salamiin laivoja bongailemaan. Tästä ajetaan kauniin Vilkaharjun läpi. Tämä on niinku pienois Punkaharju. Monet on sitä mieltä ollut, että tämä on vielä kauniimpi kuin Punkaharju. Tämä on vähän pienempi ja lyhyempi, mutta erittäin kaunista seutua. Turamummia täällä ohjaimissa ja saunavaunu tulee keikkuu tuolla perässä. Ja sit meillä on vieraana tämmönen pojan viikari, 5-vuotias Väinöpoika, tarkkaavaisena seuraa, kun turamummi ajelee tuossa. Savon turaukon hattu päässä. Meitä on täällä nyt tämmöstä 3 turatyyppiä. Ja myös tää on hyvä maisema katsoa tästä, kun täällä on hyvä käydä, kun täällä menee kermakia ja kaikkea. Kun täällä on hyvä käydä, kun täällä on paljon laivoja. Niin, me ollaan kaikki semmosia laivabongareita. Taitaa olla nuo lapsukaiset tullut ukkiin ja mummiin. Niin se viime viikolla puhui Jennakin, niin se oli ihan hurjana seuraamassa niitä laivoja siellä Hiihtäkannassa. Niin nyt noustaan tähän Nekarasalmen uudelle sillalle, että on muutama vuosi sitten rakennettu. Niin, tää on tosi iso ja tää on rakennettu muutama vuosi. Aikaisemmin tästä meni lossiyhteys. Niin. Voi myös vaikka tippua, mutta seuraavaksi vaikka mennä. Tää on nyt hieno silta. On. Tää on oikein hyvä maisema. Tosi hyviä mitä on nää sillat. Nyt kohta saavutaankin sinne Nekaralle. Ja ollaan jo Nekaralla. Väinö kohta jo kääntytään. Näytäänkö me tuosta? Joo. Näytäänkö tuosta? Tästä käännetään. Tästä voi kääntää. Nyt ollaankin vegaani. Vanhaa lossirantaa. Tässä on semmoinen mukava puskavarkki. Täällä on oltu monta kertaa. Kerran oltu jouluvietossa täällä koko joulu matkailuautolle ja saunavaunun mukana. Niin. Eikö me kerran oltu? Joo, kerran oltiin. Kerrottu siihen, mihinkä mentiin laittaa tämän saunavaunu. Aikaa pitää ajaa tän. Niin. Täällä mä oon ollut. Minä olen perinteinen paikka. Minä olen tuossa. Hei, kattokaa, minä olen tuossa niiden liluilla leikkinyt. Joo. Kyllä. Meidän pitää nyt vähän tuumata, miten me tää parkkeerataan. Niin, laitetaanko me tuohon vasempaan laitaan vai oikeaan laitaan? Varmaan oikein se.
Joo, tuohan jäisi parempi piha, jos pääsit meille jäisi oma piha, jos pari kertaa tullut oikein sillä. Mennään oikeeseen. Olisiko niin? Joo. Katsotaan. Niin, mutta niin sit se piha jää pitähän näin. Kunhan nyt sommitellaan tässä. Tuosta laivat kulkee ohi. Tuossa tuonne. Nähdään. Nähdään hyvästä, joo. Tuo, voitais vähän mennä tuossa kivikon läpi ja katso vähän lähellä. Ei voi mennä kivikon läpi, mutta laivat kulkee tuosta tuonne Lappeenrantaan ja Kaukaan tehtaille. No niin, nyt ollaan perillä. Nyt sitä ollaan pojan kanssa täällä Vekaransalmen kuppeessa. Heti löytyi leikit ja leikkipaikka. Matkissahan se on. Siinä. Kato, kuka tätä, kun täällä on vastaan jäppää. Ja saunavaunu perässä. Mummi! Kyllä mummi kuvaa sitä, kun mummi kerkiää. Mummilla on tässä nyt tämmönen kuvaus mänössä. Mikäs siellä oli? No niinpä tekkö. Tullaa iso kuorma. Työteliäshän se on tuo poika. Elä siihen höpsötään, kun muutakin mummi haluaa kuvata. Kaikenlaisia juttuja. Nyt mummi mennään kuvaamaan, mitä se tuo ukki tekee tuolla. Oho, se on mennyt makkoomaan saunavaunu alle. Tässä sillä tiet. Koettelen näitä tukijalkoja ruuvi. Aha. Onko ne vähän jäykät? No menepäs ukkia auttamaan. Ahkeria apulaisia riittää kaikki ne työkonneinne. Otapas tuo kampi ja kierrä tuolta tuo etutuki jalka alas. Joo, aina se tuo peläkäs. Ai se pitää sillä vihjaa. Ei se kyllä kestä siinä. Ei se kestä. Se on kannetta. Tuolta tuo etutuki jalka. Se on nyt herkistänyt. Tuolla on se ruuvu tuolla se pulkki. Toisin päin. Niin, sen pistä sen pultin päähän ja sitten kierrät sen alas. Se. Uusi oppilas on siellä nyt opettelemassa apulaiseksi. Mikä paikka? Joo, nyt vaan kierrät. Näytäkö se, että se ei ole. Pitää laittaa tuohon piehän, tuohon. Sille, että se on sille pohjassa. Nyt.
tästä pidät kiinni ja siitä pyörit. Toisin päin. Toisin päin. Sinne. Pyöritä, pyöritä. Toki jalka laskee. Katsotaan nyt. Onko hieno? Joo. No niin. Vielä ihan sinne maahan asti. Kyllä se vaan sieltä laskee. Ihan sinne maahan asti pitää saada tiukalle. Niin paljon saat kiertää kuin jaksat. Kierrä vaan. Vielä vähän. No nyt on hyvä. No niin. Hyvä. Turaukilla näitä oppipoikia ja tyttöjä riittää. Mä olin pyöräillä. Ja niin hyvästi, jos sä aiot. Tuolta tänne päin. Hienosti sujuu kyllä tuo pyöräily. Hyvä. Uuden pyörän kissai poika, niin nyt se passaa. Prim! Kello soittaa. Noni. Hienosti. Vau. Tien rinki siinä vielä. Eikö olekin kivaa, kun turaukki opetti sinut ajamaan? Niin. Ei tarvi potkupyörällä enää suihkia. Mahoottoman mukava. Ruskakin alkaa täällä vähän olemaan, kun on punaista ja oranssia ja kaunis luonto. Oho, nyt taitaa olla liian kova vauhtia. Elä Väinö, liian kovasti ettet kaavu. Elää. Sattuu. Hyvä. Kiitos Väinö. Hän on ahkera apulainen, niin kyllä nyt vettä saunaan lähti. Joo. Saunavesi haetaan tästä veneen luiskalta. Vieläkö ylissä? Vielä sopii vähän. Sopiva, nyt otat vaan siitä sitten itsellekin vettä. Ottaisitpa sinä mulle, kun minä otan sua. No, minäpäs otan sulle. Ota. Ota. Mummi ottaa tää. Onko nyt tarpeeksi? Onko liian vähän? Vähän. Vähän. Onko nyt liikaa? Ei. Selvä. Hyvä. Lähetäänkö viemään? Liivi jää varovasti. No niin. Meillä on juokseva vesi täällä. Vesi juoksee, kun jaksaa vaan sitä juoksuttaa tuonne saunalle. Matari työntää tyhjää proomua tuonne pohjoiseen päin. Menossa hakemaan puukuormaa. Pikku laivapongari. Kato, tuli ihan alas, kun se meni. Niin, että tuli. Minä viilut, kun taas.
Kohta pitäisi tulla vähän ajan päästä tuolta vastaan tänne puukuormassa helkalaiva. Tuolta aluskartasta me nähdään näihin laivojen liikkeet. Nyt meidän... Niin. Nyt meidän pitäisi kerätä tässä välissä saunomaan ennen kuin se helka tulee tuolta. Sauna on siellä jo lämmennyt ja se on ihan kylpykunnossa. Täällä on taas innokkaat laivapongarit tänässä. Vekaransalmen silta on pukeutunut upeeseen iltavalaistukseen ja siltavalaistukseen. Helka laiva tulee sieltä puukuormassa ja on matkalla tuonne Lappeenrannan kaukaan tehtaalle. Onko paljon puita? Tuo puukella on tosi hieno. Tuo on tosi hieno. Mahtavaa. On mahtavaa. Siinä on kymmeniä mahtavaa rekkalastillisia puita. Niin, se pysähdy, kun se menee sinne tehtaalle. Minä juoksen äkkiä sen perään. Nyt minä juoksen sen perään. Sinne se häipää. Sitten kun odottamaan seuraavia laivoja ja katsomaan telkkaria tuonne. Jermakki yöllä. Jermakki taitaa tulla sitten yöllä. Joo. Minä kyllä valvoin Jermakki.